ihmiset, nyt on aika avata kesäkuun lipboksi. Ja tämän kuun värinä on oranssi ja teemana vihdoin kesä. Erittäin sopivaa, nythän ollaan päästy nauttimaan ihanista helteistä monta päivää. Sisältö näyttää erittäin lupaavalta näin ensisilmäyksellä. Mä pikkusen kyllä olin vähän ajatellutkin, että teema saattaa olla jotain vähän tämän tyyppistä, mikä on silleen vähän harmi, että mä kävin just ostamassa kaiken näköisiä aurinkovoiteita ja kesätuotteita, että voi olla, että näitä jonkun verran löytyy kaapista, mutta ei se mitään. Tässä on ensimmäisenä, tässä Clarinssin Skin Perfecting Cream BB-voide. Sävyttävä voide tasoittaa ja kirkastaa ihon väriä. Voide sulautuu ihoon, jolloin lopputulos on luonnollisen näköinen. Levitä kasvoille sormin, parhaan lopputuloksen saat, kun lämmität voidetta sormenpäissä ennen levitystä. Jep, ihan hauska kokeilla. Mä en oo kuullut tästä Clarinssin BB-voiteesta muistaakseni mitään. Mikä sävy tää on? 02 medium. Se voi olla pikkusen kyllä liian tumma mulle. Mut BB-voiteethan kesällä on tosi kivoja. Okei, tää on kyllä ehdottomasti liian tumma mulle. En mä tiedä näkyykö tossa hirveästi. Tää on aika tumma ja mulla on siis tosi vaalea iho kesälläkin, koska mä en ihan hirveästi yleensä rusketu. Mutta en mä tiedä, ehkä loppukesästä tätä voi mennä, tai sitten tätä voisi ehkä jopa käyttää, jos haluaa tehdä semmosia kevyitä varjostuksia BB-voiteen avulla, niin sitäkin voisi testata. Sitten on Cepamedin, joka ei ehkä nyt ihan hirveän mediaseksikäs brändi oo, mutta tää on siis ihan täyskokoinen tuote, eli After Sun Soothing Balm. Voide hoitaa ihoa auringonoton jälkeen. Se sisältää viilentävää menttolia ja ravitsevia luonnonöljyjä, jotka tekevät ihosta pehmeän ja hehkuvan. Levitä puhtaalle iholle ja lisää säännöllisesti, kun iho tarvii kosteutusta. Hajusteeton ja parabeeniton. Mä juurikin tilasin Yhdysvallalta After Sun voiteen, joten siinä mielessä mä en tiedä, tuleeko tätä nyt välttämättä käytettyä niin paljon, koska mä tosissaan en niin kuin ihan hirveästi kyllä kesällä ota aurinkoa. Just sen takia, että mä en ruskeutu, joten se on vähän niin kuin toivotonta toimintaa. Mä en ehkä niin kuin kahta After Sun voidetta saa käytettyä kesän aikana, mutta näitä nyt voi käyttää sillä lailla, ihan kosteusvoiteenakin, ettei se mitään. Koostumus on ihan mukava, levittyy helposti, ei ole liian rasvainen. Ei tosissaan tuoksu miltään, niin kuin ehkä Sebamed-brändistä voi kuvitellakin. Mut ehdottomasti mun mielestä tää on varmaan mulle melkein eka tämmönen ihan niinku kunnon täyskokoinen vartalotuote, joten ei olekaan. Sehän oli se toinenkin vartalovoide silloin aikaisemmin. No, mutta kuitenkin se on aina mun mielestä kiva, kun saa täyskokoisia tuotteita, vaikka tämä nyt onkin vähän tämmönen halvempi. Sitten seuraavana on Clinidermin Active Defense Sun Face Cream SPF 15. Kasvojen aurinkovoidetta mä juuri ostin. Ja mä en hirveästi käytä niinku kasvojen aurinkotuotteita sen takia, koska yleensä kuitenkin sit meikkivoiteita, nyt esimerkiksi se Lumenen CC-voide, mitä on käyttänyt ehdottomasti eniten, niin siinäkin on SPF 15 valmiiksi. Niin mä välttämättä sinne alle sit laittaa aurinkovoidetta, koska sit tulee ehkä vähän liian tönkkä olo. Mut nää kasvojen suojakerroin tuotteet on siitä kivoja, varsinkin tääkin on tämmönen pikkunen puteli, niin nää menee hyvin käsilaukkuun semmoiseksi, että näitä voisit lisäillä päivän aikana niinku olkapäille ja semmoisilla alueilla, mitkä niinku helposti sit saattaa palaa siinä päivän aikana. Kevyt ja nopeasti imeytyvä aurinkovoide kasvoille suojaa ihoa UVA ja UVB-säteiltä sekä ennenaikaiselta ikääntymiseltä. Vedenkestävä ja hajusteeton.
Tämäkin on ihan mukavan tämmönen kevyen tuntunen. Se on mielestäni tosi inhottavaa, jos kasvojen tuotteet on semmosia liian paksun olosia. Sitten. Olein Total Effects päivävoide. Päivävoide häivyttää ikääntymisen merkkejä kosteuttaen ja heleittäen ihoa. Suojaa kasvojen ihoa auringon haitallisilta UVA- ja UVB-säteiltä. Suojakerran 15. Aurinkotuotteet on selkeästi nyt niin kuin päivän sana tässä boksissa. Ihan kätevä testeri, mielellään kokeilen. Tämän voisi ottaa vaikka mökille mukaan juhannuksena. Sitten, yes! Tästä mainoistani. Clarinssin Instant Light Lip Perfector huulivoide. Huulivoide luo huulille täyteläisen hehkun 3D-pigmenttien ansiosta. Voiteen ravitsevat ainesosat korjaavat ja pehmittävät huulten ihoa. Käytä joko sellaisenaan tai sävyyn sopivan huulipunan kanssa. Mun mielestä on mahtavaa lukea niin tuotteiden pakkaustekstejä. Näin markkinoilla luulisin, että mä olisin hirveän kriittinen ja tietyllä tavalla kyllä onkin, mutta mä silti aina jotenkin jostain syystä menen niihin. Mutta tää on mun mielestä aina hauskaa, siis 3D-pigmentit kuulostaa mun mielestä sellaiset asiat, joita ei todellakaan ole olemassakaan, mutta silti se kuulostaa ihan äärimmäisen hyvältä. Ja tästä mä oon siis ihan äärimmäisen innoissani sen takia, että mun on siis jo vuosia pitänyt ostaa tää. Olisiko ollut Magic Boxin Mai tai joku muu blokkaaja, ketä on tätä suositellut ja sanonut, että käyttää näitä Clarinssin Lip Perfectoreita. Ja ne vaikuttaa siis just semmoiselta täydelliseltä arkituotteelta. Mut siis tosissaan käsittääkseni tämmönen niinku huulikiilon tyyppinen. Ja tässä on tämmönen hassu applikaattoripää. Ja tosi tämmönen hentosävy. Ja sen takia ihan täydellinen arkeen. Ja mä en ole hirveän semmonen niinku huulikiilto-ihminen. Sen takia, että mä vihaan sitä, kun tuulee ja sit sun hiukset on aina kiinni täällä huulissa. Se on tosi ärsyttävää. Mutta tää ei ehkä vaikuta ihan niin tahmaselta kuitenkaan. Ja tää käy myöskin sit vähän niinku sellaisesta huulirasvasta. Erittäin jees. Sitten viimeisenä Dependin kynsilakka, tällainen söpö, vaaleanpunainen. Kynsilakan trendikkäät jäätelövärit sopivat täydellisesti kesäkynsiin. Levitä yksi tai useampi lakkakerros riippuen siitä, kuinka peittävän lopputuloksen haluat. Sävy on tosi söpö. Ja mä en tykkää näistä Dependin kynsilakoista. Mä just vähän aikaa sitten ostin semmosen tosi nätin näköisen punaisen sävyn. Olin siinä sit kuupuksessa ostoksilla ja sit kun niitä on nätisti siinä rivissä siinä tiskillä ja ne maksaa naurettavan vähän, niin totta kai siinä tulee semmoinen, että no mä nyt otan tämmösen kynsilakan tästä vielä. Ja mä joka kerta niin kun aina petyn niihin, näissä on siis ihan sairaan huono pigmentti. Sä saat laittaa joku 5 kerrosta ennen kuin niin kun näkyy yhtään mitään. Mutta tämmöiset vaaleimmat sävyt nyt ehkä toimii vähän paremmin sit semmosina pikkusen niin kuin läpikuultavampina. Jeps, siinä oli kaikki. Tyytyväinen on niin kuin aina, musta tuntuu, että ei mulla ikinä oikein mitään huonoa sanottavaa näistä lipbokseista. Ei ehkä kyllä ihan mun lemppariboksi sen takia, että mä en oo semmonen auringonpalvoja, että mun tulisi välttämättä ihan hirveästi käyttöä näille kaikille aurinkotuotteille, varsinkin kun mulla kuitenkin löytyy jo alkuperäiset tuolta kaapista. Mutta ei se mitään, siis se ehdottomasti lemppari on Clarinssin huulikiilto, tämä melkein yksinään mun mielestä on jo sen arvoinen. Ihan hauska kokeilla tätä BB-voidetta, harmi vaan, että sävy vaikuttaa pikkusen liian tummalta. Ja tosi jees, että oli taas täysikokoinen tuote boksissa. Jeps, kiitos, että katsoit videon. Jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin sen voi tehdä tuolta tilaan näppäintä painamalla. Ja description boxista löytyy linkit mun blogiin ja Twitteriin ja Instagramiin. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!